kun ei se riitä, että ihminen on kiva 2 viikkoa ja sit katoaa kuukaudeksi ja tulee takas ja polvistuu eteen 1000 ihmisen edessä lavalla, että mä rakastan sua, ota mun takaisin, olet elämän nainen. Niin, ei se riitä, se riitä. Arto on psykopaatti. Se on patologinen valehtelija ja se liittyy narsismiin ja patologinen valehteluun liittyy psykopaatia. Näin se vaan on. Ja mä en ala katsoa miestä, joka hakkaa naista. Ja mä en kestä enkä siedä ihmisiä, jotka millään tavalla puolustelee miehiä, jotka on väkivaltaisia naista kohtaan. Oksettaa mua. Sairaanvihan näistä junteista tässä maassa, jotka on kuin saatana torakan puolella. Julia oli mieltä siitä, että se on 1000-jalkainen. Joo, siis meillä 1000-jalkainen, jolla on semmoset sarvet. Se on semmonen, että tekis mieli nitistää. Ja vaikka sä tallaisit vaikka kuinkaan, niin ne jalat setki edelleen. Ei se saa tapettua. Siitä pitää hankkiutua eroon. Meillä on harvinaisen läheiset niin kuin välit Julian kanssa. Että mä sanon, että harvinaisen läheiset siinä mielessä, että monet siskokset ei oo niin kuin me ollaan ehkä vähän liiankin välillä niin riippuvaisia toisistamme, mutta niin kuin, että se on ollut hirveän suuri tuki mulle mun elämässä, auttanut mua niin kuin mun sisko. Siis mä hain sen eron ja mulla on kaikki syyt siihen, mutta siis että totta kai tää on rankkaa, ei tää nyt ole helppoa, siis ei tää nyt vaan, että en mä tiedä, että pitäisikö tässä sit ruveta lesboksi. En kuitenkaan mun siskonkaan. Koska tää keikkailma ei tää on niin yhtään niin helppoa tämmöstä mulla. Sen takia mä mielelläni on esiintynyt silleen yhdessä Julian kautta jonkun toisen tytön kanssa, että on seuraa. Että onhan mulla pikkukoiria, mutta siinä tulee helposti niinku myös niinku yksinäiseksi. Siinä tulee yksinäisyyttä. Mä kuulen, että monet muut artistit on sanonut samaa, että niinku keikan jälkeen niin että tuntuu hirveän yksinäiseltä siellä hotellihuoneessa ja sit alkaa just vaan juomaan jotain minibaaria tyhjäksi. Mä en pysty olen juomatta alkoholia, koska mä teen keikkaluontoistyötä ja tämä ravintoladuuni on yleensäkin tämä on psyykkisesti myös rankkaa julkisuuden henkilöä ja niin edespäin. Kun ymmärtää sen, että kun tekee itse tätä työtä, niin siinä tulee niin järjettömän kovat paineet ja sitten jos ihminen on muutenkin valmiiksi herkkä, niin ihmiset lohduttautuu sitten sillä tavalla niin kuin nämä tämmöiset maailmantähdet kanssa, että ne, siis on kaikkien esiintyjen ammattitauti, niin kuin, että juodaan helposti. Mä olin Karibian saarella St. Bartsilla silloin, kun Julia oli Marja-showssa nelosella ja kertoi suoraan, niin kuin hyvin avoimesti ja suoraan siitä, että hän on alkoholisti. Niin jos ihminen itse myöntää tai eikä myönnä, vaan sanoo niin tällaisia asioita, niin kun mä oon sanonut siitä, että mulla on myös paino noussut masennuksen takia ja erojen takia ja tämmöisen ahdistuksen. Mulla on sisäistä ahdistusta muun muassa, mitä Julialla myös. Niin totta kai se vaikuttaa ulkonäköön. Se on ihan selvä. Ei, mut siis me pudottaa painoa ja näyttää kaikille, ettei tätä jää. Niin, siis painoa voi pudottaa, mutta siis sehän on se vanha juttu. Meillä on yksi mallikaveri, missä on Aventropic, niin sanotaan, että painoa voi aina pudottaa. Niin kuin, eihän se nyt ole silleen, että meillä on hirveän paljon pudotettavaa, mutta se, että jos on niin kuin hirveän semmoiset epäsuotuiset geenit, että on niin kuin, ettei ole muuten silleen kaunis, niin vaikka pudottaisi painoa kuinka paljon, niin sitä kuitenkaan kauniimmaksi tullut. Tohtori Tukiaisen käynti oli sitten 200 €. Ja 200 € pitää käteisenä maksaa tuon maksukassaan. Kun poistut paikalta, kiitos. Okei, kiitos. Thank you.
Hupsista keikkaa. Keikka on nyt ohi, hyvä fiilis, hyvä meininki. Show meni hyvin. Apinamies meni itse asiassa hyvin. Se oli eka kerta, kun mä estin sen ikinä. Se meni hyvin. Mitä tää Johanna on? Meni hyvin. Julla on mennä hyvin. Kaikki show meni aivan hyvä selvinpäin. Niin. Niin. Paljon ihanampaa, kun pussa on ollut suurimman osan miesten kanssa. Jatketaan. Vaikka avioeroa Artosta hakenut Johanna on lähestulkoon menettänyt uskonsa miehiin, ei tulessa makaaminen ole koskaan vaihtoehto kummallekaan siskoista. Minä ja sinä emme yhdessä. Forever, together. Niin. Oh my god. Meille vai teille vai eri teille? Katsotaan. Mä vaan sanon, Niko on kaiken muut kuin homo. Joo, ihan hetero. Ja siis Niko on kaiken muut myös kuin biseksuaali. Niin kuin näkyy varmaan miehästäkin. 100% hetero. Hän kysyy, että saako luvan vai tanssitaanko eka. Mä vastaan, jutellaan eka. Uudin jenkeissä sanat my little baby. Ja sit Arto käytti aika usein kanssa sitä varsinkin isän seksisessiössä sitä juttua, että isän pikkutyttö. Oikeesti. Tosi romanttinen olet. Kiitos teitä. Joo. Varsinkin yhden promille humalassa. Selvinpäin. Puolentoista, joo. Silmät lurppaa siihen malliin, että ollaan vähän... silmät tällä nyt lurppaa? Varmaan meidän molempien. Tosi apinamies. Kyllä, edelleen korillaan. Nää todellakin kuivattuja matoja ja tässä pari kaveria näitä jo maisto, mutta ei pystynyt syömään, koska nämä maistuu kuoleman rotalle ja Artohan muistuttaa rottaa, mutta mä ajattelen, että tässä on Arto. Ja näin käy Artolle. Nyt niitä paloja sun suu täynnä. Sinne meni.